Ei saatana, täällä on märkää. Hei, tervetuloa uuden videon pariin. Saavuttiin määränpäähän, elikkä meidän studiolle. Ulkoilta se näyttää täältä. Mennään sisään. Uuden videon pariin täällä ollaan taas. Taittu, meidän piti kuvaa kytä esittelyvideo. Tänään vai? Joo. Vittu. Äijä on kuvaamassa jotain omaa keskusteluohjelmaa. Niin joo. Mietinkin, että missä sä oot. Ja tässä meillä on ensimmäinen kuvausnurkka, mikä on näkynyt useammassa videossa. Kyttäri. Siellä on vähän pöytälätkää. Kuvausvehjettä. Hieno itse tehty peili. Toi on tärkeä. Vitosti kaappitilaa. Sieltä löytyy kaikki hienot hatut sun muut. Mitä on videolla nähty? Pitää olla hattuja. On hattuja. Hattu juttu. Tässä on meidän hieno eteinen. Peili. Kaappi. Kaikkea. Ja sitten meillähän on täällä toi studio. Musiikkistudio. Mikä on vähän... Tää oli nyt tähän huono aika kuvaa, kun meillä on vähän niinku vaiheessa täällä. Tai meillä on vähän niinku remontti kesken täällä. Siinä. Tää on vähän varastona nyt vielä. Tässä lähiaikoina. Täällä äänitellään kappaleita. Siellä on mikkikoppi ja kaikki. Joo, man. Mennään eteenpäin. Täällä meillä on meidän baaritiski. Siinä on kuvattu smoothien pokerit sun muut. Ja ryypätty. Ja täällä on kuvausvehjeet valmiina. Pelipaitaa löytyy ja telekkari, mistä voi olla vähän karaokea. Ja... Siinä on yksi kuvausnurkkaus taas lisää. Elkun diskopallo. On ollut aina diskot täällä. Kesäl monsteri, syksyl monsteri, keväl monsteri, aina monsteri. Mikäs tonttu tippuu? Joo, kun on disko. Siellä on viinaa. Haluatko joku viinaa? 100 tykkäystä, niin me arvotaan toi. Ja eteenpäin. Oho, toi pitää blurrata. Meidän bilishuone. Tää tota kyllä lähtee tästä pois. Koska... Näytäpä jalkku, demonstroi miten hyvä tässä on lyönti. Joo, sanotaan nyt vaikka, että sulle tulee tämmönen lyönti, että... Itse asiassa sulla on viimeinen lyönti pitäisi lyödä. Tässä, niin. Tässä on 100 euron betsi. No, siinä käy näin. No siinä oli aika hyvin demonstroitu. Ja siinä oli hyvin demonstroitu, mitä tässä... Ei oo kiva pelata. No ei. Tässäkin meillä on vähän vaiheessa, me revittiin tästä seinästä kaikki hyllyt ja kaikki, mitä tässä nyt oli pois. Tääkin on vähän vaiheessa tää huono. Tähän tulee yksi uusi kuvausnurkkaus heti, kun tää lähtee pois. Ja tähän tulee ehkä pikkupilispöytä. Voi kuitenkin pelailla vähän tai joku. Jotain siihen tulee, mutta tää lähtee kuitenkin pois. Sitten iso WC. Täällä on suihkukoppi. Täällä on siivouskaappi. On pesukonetta vittu. Kaikkea löytyy. Ja sitten tähän hienoimpaan. Meidän vessa. Tää on niinku pelkästään se, että siellä on ruumisarkku, niin se on jo vähän outoa ehkä monen mielestä. Tai vois kuvitella. Mut sitten tää. Vihreä vessa, missä on ruumisarkku. Siellä on kiva istua paskalla. Ootko vielä istunut paskalla tuolla? Tässä oli aikaisemmin sininen valo. Niin, ja sit sitä ennen siinä oli punainen valo. Niin. Kaikki valot, säädetään vähän pattereita. Mitäs, oliks siinä kaikki? Joo, hei, täällä on meidän takapiha. Haluatteko nähdä mun rakentavan terassin? Siinä. Olla ääni. Kiva, nyt täältä tippuu jotain paskaa tuolta. Kato. Nyt kaikki tietää, missä me kuvataan ja minkä näköisiä nämä meidän kuvausnurkat oikeasti on. Puhuks mä aina näin kirjakielellä? Et. Onks tullut vähän yhtään vittua? Ei vittua. Tää oli studion esittelyvideo. Kiitos kun katsoit tänne asti, jos katsoit. Ja menemme taas ensi videossa. Juu. Se on moro. Se on moro.